Moikka ja tervetuloa. Tänään täällä teidän kanssa täällä studiossa ollaan minä Elli ja Lotta. Me haluttiin selvittää, mitä oikein on paljon puhuttu e-urheilu ja ennen kaikkea, mitkä ovat väylät pelimaailman huipulle. Katsotaan aluksi lyhyt video, mistä on kyse. Tervetuloa mukaan. E-urheilun suosio on viime aikoina kasvanut ja korona-aika on tuonut e-urheilun pelikentälle lisää pelaajia. Opiskelumahdollisuudet ovat parantuneet ja osalla opiskelijoista häämöttää ammattilaisura tulevaisuudessa. Mitä e-urheilu on ja mitä ammattilaisuus vaatii? Parhaimmat yltävät miljoona-ansioihin, mutta voiko pelaaja pärjätä Suomessa ammattilaisena? Siinä nähtiin katsaus e-urheilun maailmasta, mutta miten on Elli? Voiko suomalainen pärjätä e-urheilun huipulla? No ilmeisesti voi, koska tänään meidän kanssa tänne keskustelemaan on saapunut kaksi entistä e-urheilijaa ja nykyistä alan toimijaa. Meillä on Team Frosti e-urheilujoukkueen manageri Markus Saarikangas ja sitten toimitusjohtaja Semi Sahin. Tervetuloa. Kiitos. Frosti kilpailee muun muassa CSGO ja Valorant peleissä. Miten pelit on sujunut viime aikoina toimitusjohtajan näkökulmasta? Erittäin hyvin, ainakin sanotaan tälleen, että Valorant on kyllä lähtenyt tosi hyvin nyt nousuun. Ei ole vielä päästy pelaamaan ihan kunnon turnauksiin, mutta tällä hetkellä hyvät näyttää Prakin kannalta. Ja CS:ssäkin on lähdetty tuossa kesäaikaa rakentaa uudelleen joukkue, että ihan hyvin tuloksia ollaan tällä hetkellä menossa eteenpäin. Onko manageri samaa mieltä? Niin, no, se on aina vähän vaikea olla Dirikan kanssa samaa mieltä, mutta tässä vaiheessa kyllä ollaan samaa mieltä. Ensimmäinen kausi varsinkin Counter-Strike-joukkueen kanssa erinomaisen lupaava. Ennen kuin päästään keskustelemaan tarkemmin Semihin ja Markuksen kanssa, niin tutustutaan hieman e-urheilun koulutukseen. Ympäri Suomea koulutetaan e-urheilun ammattilaisia. Me päästiin tutustumaan Tampereelle Almannin valmennuskeskuksen opiskelijoiden arkeen. Mennään katsomaan, miltä siellä näytti. Minkälaisia valmiuksia sä uskot tämän koulutuksen antavan e-urheilijoille? Ehkä tärkeimpinä valmiuksia on se, että ne oikeasti ymmärtää, mitä vaaditaan siellä huipulla. Että se ei ole vain se pelitaito, vaan pitää pystyä brändää itseensä, mitä pitää psyykkisesti ja fyysisesti itsestään huolta ja mitä tehdä vaikka pitkä peliura sillä, että joudu lopettamaan mihinkään niin kuin vaikka johonkin vammoihin tai vastaaviin rastusvammoihin, mitä tulee, niin joudu liian nopeasti lopettamaan uraansa. Meillä on ainakin joka päivä joku semmoinen oppitunti erilaisista e-sports-aiheista ja sitten paljon pelaamista ja kaikkea kehonhuoltoa ja semmoinen hyvä rytmi koetaan pitää. Kokemusta tulee olla jo etukäteen jonkun verran. Kyllä joo, että ihan aloittelijat ei meille pääse. Että monet, sanotaanko puolet varmaan meidän luokasta on sitä, jotka on pelannut jossain seurassa jo aiemmin tai organisaatiossa. Ja loput puolet on sitä, että ne on kohta pelaamassa, eli kumminkin niin korkealla tasolla Suomessa. Niin. Käytännössä vasta sitten koulun jälkeen alkaa niin joukkojen kanssa harjoitukset. Ja sitten me harjoitellaan jostain 4:stä johonkin 8-9. Ja sitten jos on vielä itsellä energiaa, niin sitten treenaa vielä sen lisäksi itsekin. Teillä koristaa tuolla seiniä pelipaidat. Haluatko kertoa niistä vielä vähän lisää? Joo, meillä on täällä eri pelipaitoja, joissa meidän vanhojen opiskelijoiden siis joukkuepaitoja ja niiden nimmareita niissä pelipaidossa. Niin me ollaan haluttu tällä muistaa ja olla ylpeitä meidän omista opiskelijoistamme. Onko jotain tiettyä haavetta? Päästä ulkomaille pelaamaan isolle lavalle katsojia eteen. Suuria unelmia e-urheilun ammattilaisuudesta. Kuinka tietoisia te olette e-urheilukoulutuksista ja mitä ajatuksia ne herättää? No, itse on sillä tavalla tietoinen totta kai, että Almanin koulussa aikaisemmin yksi kollega on ollut töissä ja nimenomaan noissa opettajan hommissa vastaavanlaisissa olosuhteissa. Ja siellä opetti kyllä siis ihan pelkästään henkilökohtaista huoltoa sekä yleistä niin kuin itsekuria ja vastaavaa, että oli Dota-ammattilainen itse siihen aikaan, mutta siltikin pystyi pääasiassa noita Counter-Strikea opiskelevia avittaa siinä, että kyllä se aika hyvin menee, sanotaan, lajista toiseen yhteen, että se perusidea siinä on taustalla sama, että pitää oppia ne hyvät perusteet heti alkuunsa, hyvä uni, hyvä ruokavalio,
vähintään se pieni urheilullisuus siihen taustalle ja sitten se itsekuri on ehkä kaikista tärkein, että jaksaa pitkää päivää vääntää ja harjoitella. Se on just näin, tai silleen, miten mä sanon, että mä tiedän Almanista tosi paljon, ja sitten meillä itse asiassa meidän Valorant-pelaaja on tällä hetkellä tuolla Kajaanissa, Kamkissa, opiskelemassa, ja muutama tuttukin on siellä e-sport-bisnestä, Tradenomilinjaa, ollut opiskelemassa, mutta en oikein silleen muuten ole kauheammin seurannut. Mun mielestä jotenkin Suomessa vielä ainakin toistaiseksi tarjotaan tosi vähän mahdollisuuksia yhdistää niin kuin pelaamista tai vaikka striimaamista, niin kuin koulujen tai opintojen ohella. Toivoisin kyllä, että olisi enemmän. Se oli myös yksi syy, että olisin halunnut ehkä itsekin lähteä e-sport managementtiin opiskelemaan, mutta Kajaanin muutto ei täältä pääkaupunkiseudulta napannut niin paljon, niin toivoisin, että olisi enemmän. Tosin siellä Kajaanin puolella niin pakko antaa propsia siitä isosta toiminnasta, mitä siellä on AMK-puolella, varsinkin kun on ollut tuttuja opiskelemassa ja muutenkin se Nordic eSports Academy -turnauksena sekä myöskin toimintana. Siellä on erinomaisen iso harppaus suomalaiselle eSportsille sekä yleisesti niin kuin nuorisotoiminnalle. Et se on tosi makeeta, mitä ne tekee, ja toivon mukaan saa pidettyä vastaavanlaisena tai parannettua jopa. No, kuten tuli ilmi, niin te olette molemmat itse oppineita tässä. Niin mitkä on ollut suurimpia haasteita matkalla tähän toimitusjohtajan asemaan tai managerin asemaan? Markus? Niin, no se on aika pitkä tarina ainakin itsellä, että se on niin kuin vaikea lähteä kiteyttämään tähän sanotaan muutamaan minuuttiin, muutamaan sekuntiin ja lauseeseen, mutta kyllä se loppujen lopuksi kaikki kiteytyy siihen, että sulla pitää olla tietty rakkaus siihen lajiin. Ihan mitä tahansa sä harrastatkin elämässä kuitenkin, niin se on parempi tehdä sitä sillä tavalla, että sulla on aito polte siihen. Muuten se tuntuu duunilta. Ja kaikki tämä harrastaminen, tekeminen, oli se sitten selostaminen, managerointi, mikä tahansa markkinointi ja pelaaminen itsessään, niin kaikki aika lailla on. Mä en oikeastaan tee töitä yhtenäkään päivänä, että se on, ei tunnu työltä yhtään. Mites Semi? Kuulostaa hauskalta, kun sanotaan, että ei tehdä töitä. Niin, no, mutta se on fiilis. Näin se menee. Tosiaan rakkaudesta laji ollaan, sen takia ollaan mukaan e-urheilussa. Mä itse yritin pitemmän aikaa sit pelailla. Ja, itse asiassa Lihis oli mukana edellisessä e-urheilujoukkueessa, missä kävin joskus kokeilemaan steppeä pelaajana. Mutta mulle ei riittänyt, ei vaan ajan kanssa oli niin isot ongelmat. Et halusin sitten tehdä jotain kuitenkin, koska mä itse olen fiilannut koko alaa tosi paljon, niin lähdettiin sitten kavereiden kanssa, perustettiin rekisteröity yhdistys alun perin, ja no nyt ollaan osakeyhtiö, ja nyt yritetään step by step mennä vähän eteenpäin sen kanssa. Joo. Markus, sä lopetit kilpailemisen e-urheilussa 6 vuotta sitten. Joo. Mutta kerro meille, että minkälaista sun arki oli vielä silloin, kun sä e-urheilit ihan silleen vakituisesti? Niin, no semmoinen peruspäivä ehkä perustuisi siitä, että no itse olin opiskelija siihen aikaan, joten aamulla saatoin käydä luennolla tai sitten iltapäivällä, mutta sanotaan, että on sattumoisin ehkä semmoinen päivä, että ei ole luentoa tai muuta, niin herään joskus siinä 12 maissa ihan viimeistään pikkasen jotain henkilökohtaista huoltoa, yleistä omaa pelaamista johonkin sanotaan 4-6 asti siihen välille, eli 4-6 tuntia sitä henkilökohtaista pelaamista, sitten harjoittelua joukkueen kanssa 2-3, riippuen, että miten menee. Ja sitten totta kai, jos on vielä se virallinen peli, niin se yleensä pelattiin siinä 8-9 maissa, että kyllä se aika täyttä päivää pukkas siihen aikaan. Miten sä koet, oliko vaikea pitää sellainen päivärytmi tai rytmi yllä tuolla Almanissa? Meille kerrottiin, että siellä opiskelijat asuu asuntolassa ja saa 3 lämmintä ruokaa päivässä ja muita tällaisia hyötyjä siitä opiskelusta, niin oliko vaikeaa? Olihan se vaikeaa. Siinä oli totta kai muutenkin faktoreita sitten se, että se pitää se opiskelu niin kuin tasapainottaa sen kanssa yhdessä ja sitten siihen taustalle vielä se, että niin kuin ensimmäistä kertaa asui yksin tuolloin, niin se vaikuttaa tosi paljon, että on kaikkia niin kuin paljon erilaisia elementtejä, mitä piti oppia, mutta kyllä musta tuntuu, että niin kuin jälkeenpäin jos olisi tehnyt asiat toisin, olisi varmaan mennyt paremmin, mutta siltikin niin sain hyvän kokemuksen siitä ja olen siitä tyytyväinen ainakin, että mitä voin kertoa muille, että mitä ei kannata tehdä. E-urheiluun liittyy tosiaan muitakin ammatteja, niin kuin te hyvin tiedätte. Koulu voi olla tie näihinkin ammatteihin, siellä voi luoda kontakteja, mutta miten ilman koulua kontakteja luodaan?
Niin, no se on yksinkertaisesti yksi asia helpottaa, on se, että treenaa. Tuut niin hyväksi kuin vaan mahdollista ja ihmiset huomaa, kuinka hyvä sä oot. Pistät itseäsi niin paljon vaan ulos kuin pystyt ja semmoinen henkilökohtainen brändääminen kanssa tietyllä tavalla on tärkeää, jos organisaatio haluaa huomata sut, että niin kuin se, että on sosiaalisessa mediassa aktiivinen, pistää niitä omia peliklippejä ja muita, niin se on aina bonus, että jos ihan sellaisenaan ilman minkään näköistä sanotaan joukkuetta tai muuta haluat huipulle nousta, niin se on yksi parhaimpia tapoja. Mites Semi? Mä sanon taas tälleen niin kuin organisaation johdon näkökulmasta, niin meidän alalla tai e-sportsissa ylipäätään verkostoituminen on tosi tärkeää. Jos puhutaan niin kuin tulevaisuuden urapoluista pelaamisen ulkopuolella, esimerkiksi mediatuotannot, kuvaaja, videoeditoija ja tällaiset on tosi tärkeitä niin kuin myös tässä mukana. Pelaamiseen kanssa liittyy tosi paljon striimaamista. Se voi olla jonkun kanssa niin kuin urapolku se, että sulle ehkä siihen maailman top-level pelaamiseen riitä, mutta sitten sä striimaat pelejä, pidät hauskaa, juttelet katsojien kanssa. Niin tällainen toiminta on myös yksi vaihtoehto, mitä myös Suomessakin on ja ihmiset pystyy myös elättämään itteensä sillä. Joo. Tässä keskustellessa meidän eessä on ollut nämä tietokoneet. Näin nyt ehkä vastaa ihan oikeaa pelitietokonetta, mutta me ajateltiin, että me silti voitaisiin testata näille hieman reaktionopeutta, mikä on myöskin e-urheilijalla tärkeä ominaisuus. Me päästiin Almanilla testaamaan Ellin kanssa ja meidän reaktionopeudet. Ja nyt Elli ajattelikin haastaa Markuksen peliin. Eli homma toimii niin, että tuohon näytölle ilmestyy sininen pallo, jota pitää klikata mahdollisimman nopeasti. Ja lopuksi nähdään, että mikä oli teidän reaktionopeus. Olkaa hyvä. Eli saa nähdä, että nauraskeleeko pojat jälkeenpäin. Eli spiissiä. Kyllä mä veikkaan, että se silti ehkä tämän meidän Ellin saatat voi olla. Päihittää. Okei. Okay. Noniin, NYT. Sillä välin, kun odotellaan pelin tuloksia, niin haluatko kertoa Semi, että miten te Frostille rekrytoitte uusia pelaajalahjakkuuksia, tai rekrytoitteko? Kyllä me rekrytoidaan. Meillä on niinku kaksi eri mallia käytännössä. Toinen on scouttaaminen, eli just nimenomaan katsotaan, jutellaan ehkä GM:n kanssa, että tämä pelaaja haluttaisi. Tai sitten on esimerkiksi joku pelaaja, joka on yksilönä herättänyt meidän huomioon nyt somessa tai tägännyt meitä, katsotaan niinku sen pohjalta. Ja sitten välillä on ollut sellaisia, että hei, me ollaan nyt kiinnostuttu laajentamaan esimerkiksi tähän peliin ja olkaa yhteydessä meiningillä. Aika lailla niin kuin meidän tasolla, tässä, kun ei olla ihan niin kuin siellä ehkä Suomen ykkösessä vielä niin, ehkä me molemmat tavat on se, miten me ollaan rekrytoitu. Ja ylipäätään se, jos kiinnostaa, niin muutakin kuin noilla tavoilla hakijoita, niin olkaa vaan yhteydessä. Sehän on se juttu, mistä pääsee niin kuin ainakin kokeilemaan. Siellä Almanilla oli ainakin paljon innokkaita opiskelijoita, joten varmasti löytyy kiinnostuneita. Joo. No niin, siellä saatiin pelit loppuun. Joo, meillä on täällä valmista, eli mulla on tällainen kuin 490 ms. Okei, eli no mulla on semmoinen 90 liikaa, mitä mä ajattelin, mutta 298 näyttäisi olevan vielä näin boomeri-iänäkin. Joo, että eiköhän tämä lopputulos ollut kuitenkin se, mikä me arveltiinkin, että tappio tulee mulle, mutta kiitos pelistä ja kiitos teille molemmille keskusteluista. Kiitos paljon. Jes. Olisiko teillä antaa vielä jotain vinkkejä e-urheilu ammatista haaveileville, että niin, no, jokainen nuori pelaaja, joka lähtee tuollaiseen hommaan mukaan, niin mä kiteyttäisin vieläkin, että kaikista tärkeintä on se itsekuri ja se, että oppii häviämään. Ja mitä mä tarkoitan tuolla on se, että ne häviöt saa luvan niin kuin, saa kismittää, saa haittaa, ei pidä tykätä häviämisestä, mutta jokaisesta häviöstä niin sä opit jotain, ja mitä enemmän sä oot hävinnyt, niin yleensä sitä parempi pelaaja sä oot. Itsekuri ja häviäminen. Onko Semihillä vinkkejä? Mulla on taas, no ehkä itsekuria tälleen, mä taas lähtisin silleen, että jos sä oot junnu, niin lähde pitämään hauskaa. Nyt pääset käytännössä nuorisotaloille pelaamaan. Pääkaupunkiseudulla ja ympäri Suomea on erilaisia pelitaloja, missä pääsee kokeilemaan. Sitten jos se rupeaa siitä kiinnostaa vähän kovempaa, niin sit otat nämä lihiksen neuvot ja sit rokkaat vaan.
Almanissakin puhuttiin paljon tästä yhteisöllisyydestä, että siellä asutaan siellä asuntolassa ja muiden pelaajien kanssa ollaan tiiviisti yhteistyössä. Mutta kiitos minunkin puolesta, että pääsitte vierailemaan tänne. Kiitos, kun kutsuitte. Me saatiin selville, että ammattilaisuus vaatii kovaa työtä, mutta reittejä huipulle on monta. Tuhansia pelitunteja se silti vaatii. Kiitos teille katsojille ja että olitte meidän matkassa ja näkemiin.